Lippu punainen! Joo, sit eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin! Osuma! Hyvä oli! Osuit muuhunkin! Yksi vielä. Puun takaa. Osuma! Hyvä oli! Kasin nurkalla oli pari. Ai ai. Joo. No jos ei kato, niin se on oma vika. Ai ai. Oi asuma! Vittu siinä oli yksi. Mä en muista jätä ihan väärin näistä. Se varmaan kuuli, että mä tultiin täältä. Ai ai.